hirvii. Onpa ton läski on maistamassa täällä tämmöstä tummun rapeat kuoriaiset. Puikula ranskan perunat. Ja tuolla minä niitä uunissa valmistin ihan itse, pistin uunipellille. Ja siinä niitä on sitten hyvän lämpiminä. Otetaanpa sieltä tämmönen ihan hyvä tuoksahdus. Annetaan vähän close-upia, ettei ien pala. Hyvin vahva pernanmaku. Ehkä nämä kaipaisin vähän kepsuttia päälle. Ja mulla toki tässä vielä kyrsääkin, että saa vähän jotain lihaa saakin. Se tiiparainen pottumaku. Kokeillaanpa ottaa tällaisen Wilhelm sininhomojuusto valkosipuli. Kyrsän kanssa, miltä tämä maistuu. Okei, hyvin toimii yhteen, jopa puoli kahteen. Oho, vieruakin. Aha, pukka. Tuo on hyvä vähän ilmaa päästää pois, niin sopii syömäänkin. Ja kyllä minä tummun kuoriaisperunailleni annetaan näille 3,5/5. Ihan syötäviä. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin otetaan pieni nom nom hedelmä huikka. Noin, olkaahan kiltisti. Se on moro.